Heipä hei katsojat ja tervetuloa kaaoksen keskelle. Siis mua ahdistaa, jännittää, pelottaa ja sanois mä jo, että ahdistaa. Asia, joka ei ahdista, on se, että tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä HBO Maxin kanssa. Mä oon tosiaan luopumassa tästä asunnosta. Ja mulla ei mitään käsitystä, mihin me Sansan kanssa mennään, mutta kohta pitää mennä ja kovaa. Sansa, mä oon pahoillani, me ollaan kohta kodittomia. Enkä edes vitsaile, Sansa. Mä muutin tähän asuntoon 2017, noin 4,5 vuotta sitten, ja tää oli isoin hankinta, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja nyt tää on isoin myynti, mitä mä oon koskaan tehnyt itse, ilman välittäjää. Jep. Ai vitsi, oottakas. Kuka olisi arvannut, että kiinteistön välittäminen on oikeasti työ? No varmaan kaikki, jotka sitä tekee ainakin vähintään. Siis tohon hommaan liittyy ihan jäätävästi erilaisia vaiheita. On kaikenlaisia dokumentteja, mitä pitää etsiä ja allekirjoittaa ja luoda kauppakirjoja ja selvitellä asioita ja lähettää miljoonia sähköposteja, soittaa joka ikiseen vaihteeseen ja yrittää selvittää kaikkia asioita kämpästä ja muista. Ja mä päätin tehdä tämän kaiken itse, yksin. Fiksu poika. Mä ajattelin, että mä säästän siinä rahaa. Ja kyllä, säästin rahaa, mutta en todellakaan aikaa. Se varmaan yllätä ketään, mutta mä oon todella huono paperihommissa. Ja siis ahdistun yhdestä Kelan paperista enemmän kuin mistään muusta. Niin just mun kaltaisen ihmisen ei pitäisi tehdä tällaisia juttuja ilman kiinteistövälittäjää. Mutta päätin kuitenkin tehdä. Ja älkää käsittääkö väärin, siis kaikki on hoidettu ja kaikki on hoidossa melkein, lähes. Koska tää kämppä on lähes melkein ihan kohta mahdollisesti myyty. Mä eikä naura tälleen ulkoisesti, mutta mä oikeesti itken ja huudan sisällä. Kuunnelkaa. Tässä on ollut hirveästi säätöä. Esimerkiksi tänään aamulla täällä kävi kosteusmittaja tsekkaamassa tän kämpän ja mä vaan toivoin, että sieltä ei löydy mitään. Ei löytynyt, sen verran uusi asunto kyseessä, niin kaikki ok. Onneksi. Vaikka mä nyt onkin ollut parin kuukauden ajan kiinteistövälittäjä Juuso, niin sen lisäksi mä oon myöskin kerennyt lomailemaan. Mä oon muun muassa lasketellut tosi paljon ja kävin Vuokatissa ja Simpsiössä laskemassa ja Simpsiössä hommat ei mennyt aivan putkeen. Kyllä, se on meikä massamurhaaja tuossa klipissä, joka meni ja kaatui. Jos haluatte kuulla tästä tarinasta lisää, niin 15 000 tykkäystä mä teen aiheesta ihan oman videon. Mä oon myös pelannut hyvin paljon Minecraftia, nimittäin Herbacraftissa avattiin alkuvuodesta Minecraft Survival-mappi. Ihan uutukainen sellainen, ja mä oon siellä servulla roikkunut aika paljon tässä tammikuun aikana. Jos oot pelannut Herbacraftissa, niin oot varmasti törmännyt muhun. Ja mä oon myöskin binge-watchannut sarjoja, ja HBO Maxilta on muun muassa kattonut Succession-nimisen sarjan. Succession, hetkinen. Succession. HBO Maxilta löytyy 3 kautta Successionia ja olen katsonut kaikki 3 kautta. Siinä meni noin viikko ja puoli. Muistaakseni ekalla ja tokalla kaudella on yhteensä 20 jaksoa ja kolmannella taisi olla 8. Eli 28 jaksoa tuli katsottua ja se on itse asiassa 28 tuntia nyt kun tajusin. Oho. Tää on erittäin mielenkiintoinen draamasarja, jossa on hyvin mielenkiintoisia hahmoja ja siinä on sopiva määrä komediaa myöskin ja semmoista huumoria, mistä mä itse tykkään tosi paljon. Itse asiassa tuo näyttelijä tossa, se on sen Yksin kotona sarjan päähenkilön veli. Niinku oikeassa elämässä. Tän lisäksi mä myöskin katoin Harry Potterin Reunion jakson ja oli kiva nähdä noita vanhoja näyttelijöitä ja vähän kuulla semmosia behind the scenes juttuja noista leffojen kuvauksista. Sinä et ollut edes syntynyt vielä tähän aikaan, kun nää leffat on tullut. Kertokaa, että mikä teidän tupa on, jos te tiedätte, koska mä en tiedä. Kertokaa mulle, mikä mä oisin. Mä sanoisin, että mä oon suhteellisen iso Harry Potter-fani. Mä oon lukenut ne kirjat joskus junnuna ja katoin noi leffat uudestaan alusta loppuun kaikki ennen mun lomien alkuun joulukuussa. Ja mä tein tästä itseasiassa semmosen minivideon Instagramiin, joten kannattaa käydä katsomassa se. Ha! Hyvä Harry! Hyvä Harry! Ui ui varo Harry! Linkki mun IG:ssä löytyy tuolta ja herbalisti nimellähän mä sieltä löydy. Jos te tykkäätte mun videoista YouTubessa, niin te tuutte varmasti pitämään noista IG-pätkistä. Ne on vähän niinku minivideoita ja varsinkin tuo Harry Potter-homma oli kuin minihaaste. Suosittelen käydä katsomassa. Muutenkin kannattaa käydä seuraamassa tuo mun IG, koska mä tuun todennäköisesti päivittämään sitä huomattavasti enemmän kuin tätä YouTubea. Sen takia, että tää muuttohomma ja koko tää härdelli tulee viemään enemmän aikaa. Josta päästäänkin sitten takaisin itse aiheeseen. Hyvä muuten sanoa, mä en oo enää virallisesti YouTubettaja, koska jokaisella YouTubettajalla on Ikean Allaks hylly. Ja mä myyn just omani. Se on nyt myyty pois. Sitä ei enää täältä löydy onneksi. Mä halunnut siitä eroa tosi pitkään, joten tää oli tavallaan ihan niin kuin hyvä juttu pelkästään. Jäljelle jäi enää toi iso kasa tavaraa, mikä pitäisi sitten saada johonkin. Tän lisäksi kaikki mun irtaimisto on melkein myynnissä. Tai no, ei ne ole vielä missään myynnissä. Jonkun pitäisi laittaa ne sinne. Kyllä mä kohta teen sen ehkä. Esimerkiksi tää sohva, tää on myynnissä. Tää on Sansan designaama sohva. Ja voin sanoa, äärimmäisen mukava, mutta totta kai tästä löytyy
niin mun kuin Sansan käytön jälkiä. Lähinnä Sansan käytön jälkiä. Jos oikeesti kiinnostaa, ja mä meinaan oikeesti kiinnostaa ostaa tää, niin tarjouksia saa laittaa mulle IG:ssä. Todennäköisesti ei tuu mahtumaan mun tulevaa kämppää. Mikä se sitten ikinä onkaan? Sori, että tää stressi tulee tälleen läpi, mutta mä oon oikeesti aika paineessa tällä hetkellä. Myöskin tää TV-taso on lähdössä myyntiin, mutta se on käytännössä ilmainen. Siinä on aika paljon käytön jälkeä, se on vanha kuin mikä. Mut ihan hyvä edelleen. Myöskin tämä tässä on lähdössä pois. Toi on kaikkien videoiden taustalla ollut ja muun muassa Sami Koivisto on istunut tossa aina randopelejä kuvatessa. Kyseessä on siis mun vanhan sohvan divani osa, minkä mä pelastin. Mä en halunnut heivaa sitä roskiin. En tiedä onko myymässä, mutta jos joku nyt haluaa, niin voin mä sen myydä. Pehmeä ja mukava, mutta sit sais varmasti mukavamman näköisen, jos ton tuolta peittäis. Ei varmasti osaavalle henkilölle vaikea homma. Siis mä oon äärimmäisen paljon tykännyt tästä kämpästä, mutta mä ehdottomasti haluan muuttaa keskeisemmälle sijainnille Helsingin keskustan suunnalle. On jo aika, sanotaanko näin. Jos sä oot kattonut tätä sarjaa, niin sä oot OG ja sun on pakko kommentoida alle. Et oot kattonut Lakoja Hervan boksia. Tadaa. Jos mä saisin siirrettyä tän kodin Helsingin keskustaan tai sinne lähemmäs mun niinku ystäviä kavereita, niin joo, mä asuisin tässä asunnossa, mutta en kun se on täällä. Tää on tosi kaukana. Vaikka tää ei silleen fyysisesti ookaan hirveän kaukana, niin tää on silti ison matkan takana ja ei tuu tehtyä tarpeeksi seikkailuja Helsinkiin. Mä haluun käydä lounaalla mun kavereitten kanssa, mä haluun käydä kahvilla niitten luona, mä haluun, että ne voi tulla mun luokse ilman, että se on hirveä vaiva. Tää on aika yksinäistä. Ja täytyy myöntää, että tää ei oo tuntunut enää hetkeen niin kuin kodilta. Ja se on tavallaan aika ikävä juttu, koska kodin pitää tuntua kodilta. Vielä ei kuitenkaan tarvi hyvästellä tätä asuntoa, nimittäin me ollaan Samin kanssa kuvattu muutama video, joka täältä vielä ainakin tulee. Ja täytyy myöntää, että mä en todennäköisesti tuu kerkeä tekemään niin paljon videoita, kuin mä olisin halunnut tähän alkuvuoteen. Takaisin kuitenkin ollaan ja videoita on tulossa, mutta varmasti tulee taukoa jossain vaiheessa tämän muuton takia. Sori siitä, mut varmasti ymmärrätte. Näinhän se on. Elämässä pitää liikkua eteenpäin ja nyt tuntuu oikealle vaihtoehdolle lähteä tästä kälppimään, vaikka ei vielä tiedetä, että minne, mutta ei tarvi olla huolissaan. Se on oikeastaan niin kuin mun murhe. Ehkä ihan vähän Sansan murhe, mutta enemmän mun murhe. Kyllä me tullaan joku koti löytämään. Ihan varmasti. Ja tehdään siitä niin mahtava koti kuule. Vaikka nyt stressaa ja ahdistaa ja jännittää, niin täytyy sanoa, että tämä kameralle höpöttely oikeasti rauhoittaa aika paljon. Saa jotenkin jäsenneltyä omia ajatuksia ja tulee semmoinen fiilis, että kyllä tästä selvitään. Tää tuntuu nyt semmoselle kaoottiselle jaksolle, mutta kyllä tässä niin kun katsoo koko kautta, niin kyllä tää tästä varmasti vielä kauden loppuun jotenkin ratkee. Toivottakaa onnea, nimittäin kohta paperit on kirjoitettu ja sit se tarkoittaa sitä, että seuraava koti täytyy löytää. On se sitten omistusasunto jostain Helsingistä tai vuokrakoti Kouvolasta. Ei varmaan se, mutta kuitenkin. Kyllä tää tästä. Tervetuloa tulevaisuuteen ja perjantaihin 11. helmikuuta. Just äsken poistuin tuolta pankista ja mä oon nyt kirjaimellisesti koditon. Mulla ei oo enää omistusasuntoa, mutta mä oon myöskin velaton mies. Ja sen verran updatea, että edelleenkään mulla ei ole seuraavaa kohdetta. Pitäis todellakin olla jo koti tässä vaiheessa, mutta ei oo. Jatkan siis sen etsimistä. Mut nyt se on hoidettu. Joka tapauksessa halusin vaan droppaa sanomaan, että uusia videoita on tulossa ja että tää muutto tulee varmasti vaikuttamaan aika paljon asioihin ja videoihin, tuleviin videoihin. Sinä, minä ja Sansa tullaan näkemään tulevissa videoissa ja IG:ssä, menkää sinne Instagramiin. Nähdään taas, se on moi. Ei herppa, mä kuulin juttu, että sä oot tänään velaton mies nykyään. Onneksi olkoon ja toivottavasti nautit nyt tuosta fiiliksestä, minkä se tuo vapaus pankeista ja muusta vastaavasta. Toivottavasti löydät hyvän uuden kämpän. Mä oltan ottaa, että metsä pääsee sitten sinne tupareen. Pitää siellä olla kuitenkin sitten sen jälkeen vielä yksi velaton mies paikalla.